Meillä on tänne Nordnetin kuulusteluhuoneeseen tullut kaveri, joka hyödyntää aivan häikäilemättä muiden sijoittajien virheitä, tietämättömyyttä ja jopa osaamattomuutta. Kuka ihme sä oot? Morjesta, mä oon Random Walker, RV, näin niinku meidän kesken. Bond, James Bond. Kyllä. Vähän niinku. Hei, sä oot kirjoittanut nyt Arvoguru-kirjan, mä oon siinä saanut olla sun rötöskumppanina mukana. Jos sen kirjan tiivistää 5 pointtiin, niin kerrotaan yleisölle lyhyesti, että mitkä ne on. Mä sanoin, että sä hyödynnät muiden ihmisten tietämättömyyttä ja virhearvioita. Miten arvosijoittamisessa arvo vastaa hinta? Mikä se konsepti on? Joo, tämä niinku ajattelutapa on niinku se, että osakkeella on aina 2 elementtiä, on se hinta ja arvo. Ja ne ei välttämättä ole sama asia. Kumpi näkyy markkinoilta? Markkinoilta näkyy se hinta, eli se osakekurssi. Ja se vaihtelee vähän sen mukaan, että mikä fiilis on sijoittajalla, mikä se sentimentti on ja millainen päivä on, paistaako aurinko vai ei, niin silloin hinta heiluu. Ja vähän mitä palstalla kirjoitetaan. Kyllä, kyllä. Ja. Kuunnellaan vähän muita sijoittajia, tehdään niin kuin kaveri on tehnyt. No, mutta miten tästä voi hyötyä? Me nähdään kaikki se sama pörssikurssi. Mitä arvosijoittaja tekee eri lailla kuin muut? No, arvosijoittaja on semmoinen kaveri, että se vähän tutkii sitä firmaa, se analysoi sitä firmaa ja katselee vähän niin kuin tilinpäätösinformaatiota. Ja sen avulla se pyrkii määrittämään, että mikä on se yhtiön todellinen arvo. Ja se vertaa se todellista arvoa siihen pörssikurssiin eli hintaan. Ja sitten vasta päätetään, ostetaanko, pidetäänkö vai myydäänkö osake. Kyllä. Eli yksissään se hinta ei niin kuin päätä sitä, mitä sijoittaja tekee. Voi olla, että kurssi on laskenut hirveän pitkä alaspäin, mutta se ei välttämättä hyvä sijoituskohde. Aina pitää verrata hintaa ja arvoa. Eli se hinta vähän niin kuin mahdollistaa sen, että sä käytät hyväksi surutta just muita sijoittajia. Just näin. Se on niin kuin mahdollistava tekijä. Kyllä. Hei, sitten toinen. Kun näitä kaikenlaisia kursseihin vaikuttavia tekijöitä on. Puhutaan Herra Markkinasta, joka on tämmöinen sijoittajien kollektiivinen, maanisdepressiivinen ilmentymä. Miten tämä Herra Markkina nyt mahdollistaa ja toisaalta miten siihen pitäisi suhtautua? Joo, tämä Herra Markkina on mielenkiintoinen konsepti tai käsite, minkä Benjamin Graham aikoinaan tässä kuuluisessa kirjassaan niin lanseeras. Ja niin kuin sanoit hyvin, niin se on sijoittajien kollektiivinen mieli, on ikään kuin tämä Herra Markkina. Välillä se suostuu ostamaan hirveän kalliilla osakkeita, välillä suostuu myymään tosi edullisesti ja sijoittaa sitten sen mukaan, niin kuin tekee päätöksen, mitä itse toimii. Mutta sijoittajalla siis pitää olla itsellä koko ajan oma käsitys ja hyvin vankka käsitys siitä, mitä hän omistaa, jotta hän ei anna tunteille sijaa sijoituspäätöksissä. Joo, kyllä. Eli monet sijoittajat uskoo Herran Markkinaa sillä tavalla, että kun vaikka osakkeen kurssi laskee, kun Herran Markkina haluaa. Kenellä semmoisia osakkeita? No joo, point tosiaan se, että jos osake laskee hirveästi, sijoittaja saattaa luulla, että nyt tämä yhtiö on huonontunut. Mutta voi olla, että se yhtiö ei ole muuttunut mihinkään ja silloin kun kurssi laskee Herran Markkinan seurauksena. Silloin niin pitäisi tulla niin kuin etuovasta. Just näin. Ja tainnuttaa nämä harhaoppineet sijoittajat. Nimenomaan. Hei, elämässä monessa hommassa kannattaa olla suojaus kunnossa. Miten arvosijoittaja hoitaa tätä? Arvosijoittaja hoitaa suojauksen turvamarginaalilla. No, kerron nyt vähän sen. Joo, eli tämä turvamarginaali on se, että kun nyt sijoittaja laskee sen yhtiön todellisen arvon ja vertaa hintaa siihen, niin se ei osta vielä siinä vaiheessa, kun ne hinta ja arvo on sama, vaan se ostaa siinä vaiheessa, kun se hinta laskee sen sijoittajan turvamarginaalin verran alle sen yhtiön oikean arvon. Eli silloin periaatteessa sijoittajalle turvamarginaali paitsi suojaa sijoitusta virhearvioilta, myös tuo lisätuoton. Kyllä, nimenomaan. Eli sitten sen jälkeen, kun jossain vaiheessa se arvo tai siis se hinta nousee arvoonsa, niin siitä syntyy se tuotto. Joo. Miten sitten arvosijoittaja, kun miettii näin liiketoimintalähtöisesti, niin näkeekö hän osakkeen osuutena firmasta? Joo, eli tavallaan pitäisi ajatella niin, että se osake ei ole mikään pelipaperi, se ei ole lottokuponki, se ei ole mikään veikkauskortti, vaan se on oikeasti omistus siitä yrityksestä. Sä oot osakeomistaja tai osakesijoittaja, sä oot murto-osa omistaja sille yritykselle. Juuri näin. Ja viime kädessä tuotto tulee yrityksen omaisuudesta tai omaisuudelle saatavista tuotoista. Juuri näin. Yes. Sitten, tämä nyt kuulostaa kauhean helpolta, kun sä sen näin sanot, mutta me ei voida kuitenkaan ihan kaikessa, monessa asiassa ollaan hyviä, mutta ihan kaikessa me ei voida olla parempia kuin kaupan vastapuoli. Osakemarkkinoillahan aina on ostaja ja myyjä, yleensä vapaaehtoisia. Ostaja luulee ostavansa halvalla, myyjä luulee myyvänsä kalliilla. Ja jos ollaan samalla horisontilla matkassa,
niin toinenhan aina on pielessä. Kyllä, eikö näin? Kyllä se aina. Miten arvosijoittaja löytää ydinosaamisalueensa? Onko koolla väliä? No sanotaanko niin, että jos päästään osaamisalueeseen tai ydinkompetenssiin tai millä nyt halutaan niin kuin määritellä, niin hyvä arvosijoittaja erikoistuu aina johonkin tiettyyn toimialaan tai kenties vähän pienempiin yrityksiin. Ja tässä päästään just siihen, että pieni yritys saattaa olla semmoinen, mitä piensijoittaja saa pienen etulyöntiaseman ammattisijoittaja, jotka tutkii vain niitä kaikkein suurimpia yhtiöitä. No mites nyt, kun puolet meidän kuuntelijoista ja katselijoista miettii, että onko Nokia halpa vai kallis? Voidaanko me oikeasti olla, onko kertoimet meidän puolella siinä vedossa? Eihän ne ole, koska Nokia seuraa niin moni analyytikko, jotka on paljon fiksumpia, tietenkin piensijoittajat tekee ammatikseen sitä, ja kertoimet ei ole meidän puolella. Okei. Mistä tämän kaiken tiedon voi ammentaa itselleen jatkossa? No, Arvogurusta.